Peksi. Kylmä vai kuuma? No kuumaa tietysti. Kylmä. Ei mä laita höyryä. Höyryä? Vakuumi? Eikö lämpimä? Ei kun höyry. No. No eihän sillä oikeastaan mitään. Pääset lopputulossa. Ja on kotimaista. Näin on. Varhaisperuna, suomalaisen kevään esimerkki, niin herättää meissä paljon tunteita. Se tunne tulee siellä, koska peruna, possu ja kossuhan on meidän kolme tärkeintä elementtiä, joka yhdistää koko yhteiskunnan. Kylmää vettä, johon lisää suola. Ja niin kuin sanottu, että kylmä tai kuuma, se on jokaisen oma asia. Tillinvarsia, suolaa ja sitten annapella perunaa merimaskusta. Laitetaan kansi päälle ja aletaan keittämään perunaa. Lyhykäisesti niin molemmat tavat on hyviä. Kylmää veteen, kuumaa veteen. Kylmää veteen on varmempi tapa, jos haluaa jäädä ne napakaksi. Kuumaa veteen on nopeampi, mutta sitten pitää olla hyvin tarkka sen lopun kanssa. Ja mä ajattelin tehdä tässä yhden toisen version vielä, missä kypsennetään perunoita vesihauteessa. Täällä meillä on vakuumipussi. Sitten on perunan liemi paahetuista perunan kuorista suodatetusta vedestä, missä on uutettu paljon tilliä ja siellä on 1% suola. Laittaa perunat pussiin vaan. Tämä on nimenomaan enemmän tämmöiseen ravintolakäyttöön, koska harva nyt varmaan vakuumikonetta on kotona. Laittaa sinne perunan liemi, ruskistettua voita, sitä sinne sekaa vähän, ei paljon. Ja hyvin helppo juttu. Täältä me löytyy tämmönen pieni vakuumikone. Ei muuta kuin pussi sisälle, kansi kiinni ja start. Sitten meillä lähtee perunat kypsyyn. Noin. Nyt on hyvä aikaa sitten vaikka sillivalmistukseen tai mennä kahville tai kerää luonnon antimia. Nämä tulee täällä ihan itsekseen. Me ollaan olos kypsennelty noita monta vuotta eri tyyleillä ja tämä on varmasti yksi paras niistä. Me halutaan vaan tarjoa parasta ja saada kaikkia irti raaka-aineista. Me ei kiehu vielä. Laita lisää lämpöä vähän. Ihan kevyesti. No niin, nyt nämä on hiljaa hitaasti kiehunut. Kokeillaan, nämä on just napakoita. Kaadetaan vesi pois. Ja nyt vesi on kaadettu pois. Ja nyt se saa olla siinä semmoinen noin 5-10 minuuttia miedon lämmöllä, jolla se uudestaan periaatteessa jälkihöyry kypsentää ja laittaa sen perunan niin pinnan kiinni. Ja sitten kun se on ollut jälkihöyryllä, me lisätään sinne pieni määrä voita. Vähän suolaa. Monen prosentin suola tulee. Niin, tämä on just se, että tämä perustuu nimenomaan tähän näin vanha-aikaiseen hyvään intuitioon. Joko Jari, maistetaan? Maistetaan. Tuliko? Näyttää hyvälle. Tuliko täydellinen? No oota, sä siinä ravannut 10 kertaa. Mä ajattelin tehdä vaikka mitä. Annapella. Tämä on erinomainen. On kyllä hyvä. Erinomainen. Ihan täydellisiä perunoita. Kiitos taas Eskolle, että olet nähnyt vaivaa kaikki ne sunnuntait ja yöt ja kastelut ja lämmitykset, että saadaan huippuperunaa tänne Helsingissä. Kiitoksia. Nyt meillä on neste kiehunut kasa sieltä ja perunat on ihanasti glaseeraantunut. Sieltä meillä löytyy Hagensundin silliä pyreenä. Sitten meillä on merimasku uutta perunaa täydellisessä kypsyydessään ja makuja tiivistetty vielä vähän glaseerauksella pinnassa. Sitten siellä löytyy Espoon metsistä vähän ketunleipää, tulee vähän Saksan kirveliä, lisää ketunleipää. Näin se annos saa hyvän hapon sinne mukaan myös. Ei tarvii mitään sitruunanmehuja ja muita aineksia. Sillipyreistä tulee vähän suolaa. Täydellisiä kevään ja kesän makuja.